Moi, me ollaan Checkets Place Robotti 14 Leorik. Tässä videossa me pelataan tätä Only Up Chained Together ja nyt me jatketaan tässä kohdassa ja me aina tehdään uusi jakso, jos me ei päästä tätä läpi tai 1000 metriin. Ja Joo, niin. me vähän pelattiin siitä, mihin me silloin viimeksi jäätiin, mutta ei se varmaan haittaa. Tää näyttää nyt vähän oudolta. Käveltiin tuossa sisällä. Ja Me oltiin silloin niin. season 3 ja nyt me ollaan season 4. Joo. Muistakaa tykätä ja tilata ja nauttia videosta. Ja jos ette ole katsonut sitä äskeistä Only Up Duo tätä Chained Together videota, niin sitten kattokaa se. Koska sitten me tehdään aina tästä, niin kun sanoin, lisää siihen asti, kunnes me ollaan 1000 metrissä. Minne meidän tässä? Nyt ei vedetä mitään oikoreittiä tuosta. Tai ei tässä välttämättä ole 1000 metriä, mä en ainakaan tiedä. Mä veikkaan tuon. No kuitenkin, kunhan me ollaan läpästy tää, me meinattiin molemmat just äsken. Nyt rauhassa. Ei, sä hypit. Noin, hyvä. Älä mene liian nopea, tässä käy muuten huonosti. Oot sä nyt Ai niin vitsi, kun me oltais se meidän oma Only Up-mappi oltais voitu julkaista. Ei voida syystä. Me vielä katsotaan, että jos siinä olisi joku juttu. No ei pystynyt, mä silloin katsoin sitä. Niin, miksi? Hyppää. Me voidaan ehkä katsoa, jos robotti vois tehdä sen. Niin. Tai Tänne. jonkun samanlaisen. Ja sit me tehtäis siitä video. NYT nyt. Rauhassa. Oot sä mun perällä? Noin. Tuonne meni niin. Emme. Sä voit mennä kyllä ekana. Ai niin, ja kommenteissa voisi ehdottaa uusia videoita. Niin ja sitten jos haluaa jotain kreatiivia mappeja. Tai niin. Joo, nyt rauhassa. Hypi. Okei, nyt. Jes. Nyt hypätään. Lopetetaan seuraavaa seasoniin. Tää videosta. Kattokaa seuraava video, vaikka ne ei tiputtu. Mut ne. Me oltiin Checkets Place, Robotti 14 Leorik ja tässä videossa. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moikka!